viime jaksossa tapahtunut. Ande, mikä sulla on? Apua! Mä en oo ollut täällä tallilla viikkoon. Mä menen ekana kattoo Andea. Missä Ande on? Se ei oo sen karsinassa. Ai. No, missä Ande? Niin, Ande on eläinlääkärissä, koska sillä on rokotus. Okei. Tuolla on joku talo. Pitäisikö mennä tonne sisään? No ihan sama. No sitä rävipätkää. Tuolla on joku Niin onkin. Nikita on täällä. Hei Elina, miksi Risto on täällä? Hän on Elina hoitoheppo. Mistä sä tulet tuolta? Hän selittää kaiken. Nikita! No niin, mä lähden. Anni, me nähtiin Nikita metsässä. Me ei tiedetty kenen se oli, mutta mä vaan nähtiin, kun se karkas meiltä. No ei se karannut, mutta se vaan katosi yhtäkkiä. Mut ihan sama. Minun pitää lähteä etsiä sitä, koska muuten Krisella on mulle ikuisesti vihainen ja mä en saa ikinä anteeksi. Koska mä en olisi tehnyt sille mitään. Ja olisi ehkä parempi pitää vähän parempaa huolta Ellistä, kun se tippui tuolta katolta. Mä en oo tiennyt. Kun teidän olisi pitänyt soittaa mulle. Mä olin ihan varma, että joku oli siellä puskassa. Mutta se vaan säikäytti meidät, että me oltais lähdetty. Ja sitten me ei enää löydetty Nikitaa. Nikita lähti karkuun. Niin. Joo, mä ymmärrän, mutta eikö teillä ollut puhelimia? Ei. No mä jätin oman kahvioon, kun mä ajattelin, että Elinalla oli, mutta ei Elinalla ollut, kun se oli jättänyt omansa kahvioon. No, missä sitten Elli on? Se lähti kotiin vähän aikaa sitten. Niin. Siis mä yritän soittaa Krisellalle. Mä toivon, että se vastaisi, koska sitten me luultavammin saatais Nikita takas. Se ei olisi enää mulle vihainen. Se ei syyttäisi mua mistään. Mut ihan sama. Mun pitää vaan soittaa sille. Niin vastaisi nyt. No, se paino punaista. Missä hitsissä ne kaksi on? Taas jotain säätämässä. Krisellakin saisi tulla tänne tallille, jos se ei ole lopettanut. Mä taidan soittaa se äitille. Missä se Kristo on? Elina, missä se Kristo on? En mä tiedä. Elli taas jättää sen